Terve mua! Hoi. Parempi olo on nyt kuin eilissä iltana. Nukuin hyvästi tuossa, koska mikä helvetti on mulla taskus. Kameran jalaka on tuo. Taskussa on tuo. Joo, tosiaan. Tuo aamuvuoro nyt rassas viime tulee mennenä viikona ihan erityisen paljon. Aikaisen lähtö. En tiedä miten sekaisin sitä sitten on, kun on tuota, saattaa olla tämän tuossa tuon valmistamon osaltakin vielä jonain päivänä 3 vuoron. Mitenkä sekaisin sitä sitten on tuon yövuoron jälkeen. Hirvittää jo nyt. Kyllä noin sekaisin on jo tuota väsynyt, voi sanoa eilisen ilta. Tuntuu tosiaankin, että jaksanko minä mitään ennen, ketään koskaan. Joopa joo, mutta eihän siinä. Hyvänä aikana kyllä pollen ajoin viikolla pois, vaikka väsytti iltaisella. Ei kohta ennen pollella, niin... Joo. Joopa joo. Joo, mutta ensin kiitokset niin tuota mökölle tuonne Vehmersalameen. Kävi tuossa, pyörähti pikapikkoa tuossa kylässä tuota. Vähän tuumisia toi tuossa aamuisella. Niin tuota, kiitoksia vaan sinne ja tuota. Pilikkikisat on siellä pienet järjestää Vehmerissä, niin menin sinne. Niitä järjestelemään sitten. Kiitoksia vaan, kiitämme. Jaha, edustamani yhtiön puolesta lausun kiitokset. Jaha, pitäis nyt ottaa sitä, ruvetaan tää saunapuita, jos kerkis kauhan pari ajo tänne, niin tässä muutakaan aikin. Ilikettä keksin nyt näin huomioon. Lauantakki päivänä. Katsotaan huomenna sitten, mitä keksitään jotakin aivan muuta. Nyt mutta ruppee tuo lampi sulaamaan tämmöisille kelille. Ikijäkki. Aurinko lämmittää tuota hiekkoa. Kuumaa hiekkaa, titti titi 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 titi, kuumaa hiekkaa, titti titi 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 titi. Siitä. Sinne männöä vettä jo riittää tuon. Lampi full of water. Niin kuin englantilaiset se full of water. Tässä kokeilla nyt vuortia, tuota lähteekö se ihan nyt käyntiin ihan mitään. Ja vähän yli eli, että panko lämpimä, mutta arvelin kun tullo tuota, kohtuu lämmin talavi, kun yö on, niin en pane lämpimä, vaan pannaan tuosta pakkosyöttöpieleen, minä vähän pumppun fuelia, tai some fuel, my Ford wheel loaderi vähän fuelia, pumpataan vähän fuelia. Lähtökö käyntiin, kun pannaan vähän vuenjasi. Fuel of oil of ojakkala. Moottoröljy pitää tähän vaihella nyt tuota jossain välissä. Tuo pitää kerätä tuo lämmityslaitteen letku. Onneksi lämmityslaitetta ei ennen juurka tarvii nyt tänne. Luo vuotta no vanhat letkut losottaa tuosta yhdestä, sitä yhdestä paikasta. Onko koivu halako sitä yhdestä paikasta? Oho. Kokkeillahan vähän vuotta. Mitä sanoo Ford? Kun Ford nyt yhteistyö haluin, niin juuri tänään uo. Perkele, menen nyt lukkaan. Isi. Hallinnon ympäristötkin on ruvennut sulaamaan. Se lämmittää tuota kangasta, niin se... No, eipä hyvin tarvinna työnnellä lumia tänä talvena. Varauduin siihen hätäsuunnitelmia. Tein, että tätä sillä on RH:lla, niin tuota... Raivasin tuosta
Ei, kyllä minä kerran vaan pariko minä sitä tyhjin. Kerran ainakin. Mutta ei, kyllä on historiallinen talvi, se nyt pitää vielä sanoa. Ei tarvinna lunta puotto rakennusten katoilta. Tuon tuo laun katto, niin en muista minun eläessäni ei ole semmoista ollut, että ei olisi tarvinna puotto ainakin kertoo lunta rondan kohdalta. Aina on siinä, vähintään siitä pitänä puottua, nyt ei tarvinna puottua. Tossahan se tehty vielä, onhan tässä maaliskuuta vielä vähän jäljellä ja huhtikuussakin lunta, mutta en usko, että niin paljon tulee. En tiedä, miten muuten siitä, muuten tuo kesän, siellä ennustekin, niin tuota valmistuu tuolla meteorologitoimistossa, niin siellä meteorologi, niin hikhatussa, katsotaanpas nyt. Mitenkä se on? Mulla on seipästä, katson tuosta sijätikusta, niin tuota syksyn asti, niin sijään. Katsotaan se. Niin kuin sijäennustehan mä nappin mulla. Ei tosin näillä alueilla, mutta tästä jos noitan parsattua kilometriä ylempään, niin sinne se jo sattu. Minä ennustin, että tullaan ennätysluminen talvi, ja niinhän sillä tuli. Vieläkin lunta sattaa siellä. Niin se vaan on, että kyllä sen vaan luonnonmerkit pitää paikkansa. Pannapas kaasu pohjaan. Ja hyvinhän se lähti, enkä tarvinna ryyppyvää alla. Kyllä se kun vähän lämpin, joko lämmittää tai tämmönen, jotta ei oo siinä nollan tuntumassa keliin, niin kyllä se lähti. Noniin. Otanpa hetken pyöriä ja lähdetään sitten saunan puita ottaa. Viime keväänä taisin näitä seutuja olla, kun rupesin paukuttamaan polttopuita sillä. Nyt ei oo sitä riski. Käsi ja
jarru on tässä kuin Mersussa, eli jalalla laitettu. Just like Mercedes-Benz on handbrake, working like Mercedes-Benz car. Oh yeah, baby. Nyt toimii Mersussa käsijarru perkele. Mielekäs ajo, kun käsijarru toimii. Käsijarrukäännöksiä tehdään koko ajan. Mielekästä tekemistä. Mutta tämmöisenä aikana pitää mielekästä tekemistä olla. Mielekästä tekemistä. Perkele! Helvet saada. Joo, pitäis siitä niin että peittoja vähän pursuva pois ja kuorma, jos kerkis pari kolmekin kauhoon, niin jyräyttä puuta. Some forestin puut, oh yeah baby. Jo vuoti siihen ja ruveta lappamaan niitä kyytti. Mielekästä tekemistä. Nyt on mielekästä tekemistä. Mielekkästi, mä rupean mielekkästi niitä lyömään kyytti, mielekkästi, mielekästä tekemistä. No mä kevät on mielekästä aikaa. Todella mielekästä on tämä, kun aurinko rupeaa mielekkästi paistaa. On. Oh jee. Yeah. No tän tuo huono on mielekkästi, niin mutta katsotaan. Vähän keli, kyllä se sitä vielä. Sun is shining, oh yeah. Joo, minä ruppentin kuorman kyörmän. Kello on viittavilla 11. Siinäpä se
mielekkäästi tuli pistettyä. Eikä sinne nyt mennä. Laikkaa kohta 10-15 minuuttia. Kerkkis pariikin kauhoa. Tuo tuulemaan ruppee nyt. Ei se tälle päivälle ei vielä mitään saita ei ennustele. Kato ottaa. No elä nyt jää sinne. Kerkkis jonkun kuorman. Jonkun kauhan ajo tuosta noita puita. Tai tuon sillä tuota tasalle. Helpompi peitte, kun se on, nyt se on vähän tuo. Ei se nyt paljon tulla reunassa. Lähte ajaa. Ei se hirveesti upota sinne. Vielä pian se on tähän. Tässä on kyllä kiviä on tässä. Ei se vielä upota. Se on tässä pyöräkonneen paha puoli. Se on se paino. 10 tonnin niin se on tota. Joo, siitähän sitä pitää sölloppamaan liiteen. Mielekkäästi liiteen. Mielekkäällä korkealla. Mielekkäästi liiteen. Se on mielekkäästi lämmitte sauna sitten. Mielekäs käydä saunassa sitten. Vaas se jankkoo sammo, hullu se on.